Venemessujen vuoden moottoriveneeksi on valittu Pella 9000 hybridvene. Tämä on herättänyt paljon kiinnostusta. Mennään katsomaan, mitä vene pitää sisällään. Pella 9000 hybridi on tämmöinen kaksikajutta matkavene, akselivetoinen. Ja voimalähteenä siinä on perusvoimalähde diesel, joka on kytketty sähkömoottorin ja sitten akseli. Eli venettä voi ajaa joko dieselillä tai sähköllä. Haluamme seurata vähän sitä samaa, mitä automaailma on tehnyt. Eli hybridiautot on tullut kovasti muotiin ja me on lähdetty kehittämään sitten tämä hybridivene. Aika luksukselta näyttää täällä uudessa Aquador 35 veneessä. Minkälainen on tämä uusi vene? Tämä on 35 jalkaa pitkä, eli 10-80, leveyttä on 3,5 metriä, eli tämä on niin sanottu kaksikajuttainen matkavene. Täällä on kiinnitetty paljon yksityiskohtiin huomiota. No näin on jo, eli kaikki detaljit. On haluttu tehdä korkeatasoinen, koska Aquador on brändinä on korkea ja kun se on Aquadorin lippulaiva, niin siinä pitää olla kaikki parasta, mitä on saatavilla. Kaikessa Aquadorissa on tällainen Volcorad-ajattelu, eli noin sivukannet, siellä on aina ulkolaidassa kiertää pieni laita ja sieltä lähtee kaiteet. Eli tunne kiertää niin kuin laitojen ulkopuolella on turvallinen ja sitten jos on koiria tai pieniä eläimiä, pieniä lapsia, niin se on turvallista liikkua. Tällä hetkellä istuskelemme Flipper 670 veneessä, uutukaisessa sellaisessa. Minkälaisesta uudistuksesta nyt on kysymys? Todella isosta. Eli tässä veneessä on nyt yhdistetty norjalainen huippusuunnittelu sekä rungossa että sisätiloissa Bellan kustannustehokkuuteen ja laatuun. Jo näiden pintapuolisten uudistusten mukana on muitakin, kuten esimerkiksi runkoikkunat vakiona, kattoikkunat on hytissä, jotka tuovat niin kuin valoa ja avaruutta myöskin hyttiin. Tässä on aika tilavat oltavat niin sanotusti. Tämä on yksi hyvä kriteeri, kun ostohankintaa tehdään. Tässäkin nyt istutaan niin kuin selkämenosuuntaan. Tässä mahtuu ihan hyvin 7-8 henkeä istumaan iltaa. Yleensä hytin puolelle mahtuu mukavasti se 2. Mutta näissä kaikissa malleissa on sekin erikoisuus, että aurinkopat ja sarja on vakiovarusteena. Eli toisin sanoen tästä pöytä takatilasta pystyy tekemään ison vuoteen, eli 4 henkeä voi yöpyä kaikissa näissä veneissä ihan hyvin. MV Marinilla on pitkä historia. Mutta nyt on tapahtunut viime aikoina aika paljon uudistuksia ja muutoksia. Joo, MV Marin on siirtynyt tuossa tammikuun 3. päivä tämän vuoden alussa Pellaveneiden tuoteperheeseen. Ja yrityksellä tosiaan on lähes 40 vuoden historia. Ja nyt sitten Pellaveneiden alaisuudessa mallistoa jatketaan kehittämistä ja kohti uusia haasteita mennään sitten Pellan puolella. No meillä esiteltiin elokuussa 2011 tämä uusi MV Marin X7. Ja se on nyt meillä täällä Helsingin messuilla ensimmäistä kertaa esillä. Ja se on uusi yhteysvene hyvällä nykyaikaisella muotoilulla ja uusilla innovatiivisilla ratkaisuilla. Ja on saanut erittäin hyvää kiinnostusta osakseen niin kuin kuluttajilta sekä lehdistöltä.